Bowling for you, Valtakatu 15, Rauma. Varaa aikasi netissä. Uusi ruokalista, yksi parhaimmista. Tervetuloa maistamaan kapteenin herkkuja maailmalta. Jos olet lätkässä hyvään ruokaan, tervetuloa. Kapteeninhuone.fi. Salba aloitti vahvasti ja näytti, ettei liigaan oltu tultu kumartelemaan nimekkäimpiä joukkueita. Ottelun alkupuolisko oli varsin tasaista, joskin pallonhallinta oli hienoisesti vierailijoiden hallussa ja raumalaiset iskivät ahanasti vastahyökkäyksiin. Illanen raumalaisen salibändihistorian ensimmäisen liigamaalin iski ajassa 3.41 Jani Lehtoniemi tulisella ja tarkalla laukauksella aivan maalin yläkulmaan. Heti verkon perukoille! Sinne paukkuu ja oikein. Happeen Petri Kauko löi ottelun kuitenkin tasoihin vain reilu minuutti myöhemmin ja ajassa 6.51 Asko Huismin siirsi jyväskyläiset jo johtoon. Sieltä lähtee laukaus ja pienestä nurkasta löytää pallo tiensä verkkoon. Se on Happeen toinen maali. Toisessa erässä vajaa minuutti ottelun puolivälin jälkeen veli Matti Hynynen nosti Happeen jo kahden maalin karkumatkalle, mutta hyvin taistellut salpamiehistö onnistui kaventamaan Tomi Pihkoloman toimesta ajassa 32.18. Syöttöpisteen osumaan tarjoli pitkäaikainen ketjukaveri Janne Hyvänen. Pistää palloa yläkertaan, siellä on Hyvänen ja toisen suuntaan ja Tomi Pihkoloma pistää pallon verkkoon. Pihkoluoman osuman jälkeen alkoi Salpan musta hetki, kun Happeen sai oman pelinsä toimimaan täydellisesti ja viimeisteli 4 osumaa vajan 5 minuutin sisään. Osumista 2 viimeistä tuli vain 9 sekunnin välein. Salva puolustaja oli vielä hyökkäysalueelta tulossa, kun nyt sitten näin. Kolmannen erän loppupuolella Jussi Tammi toi pientä lohtua tekemällä Niklas Hornin syötöstä Salpan kolmannen osuman. Löytää vapaan paikan ja pistää pallo verkkoon. Maalitekijänä siis Jussi Tammi. Happeen Kauko kasvatti illan toisella eroa tasan minuuttia myöhemmin, ja kun vielä ottelun viimeisellä minuutilla Jami Manninen ja veli Matti Hynynen tekivät maalin miehen, kirjattiin ottelun päätöslukemat 30. Sunnuntaista salibändiliigan avausta seurasi täysi tupa, sillä katsomalla oli jahtautunut määräysten mukaisesti suurin sallittu määrä, eli 500 silmäparia. Yleisö heittäytyi hienosti kannustamaan omiaan, ja pelaajat olivat ottelun jälkeen erittäin otettuja hienosti mukana eläneestä suuresta yleisöstä. Salpa haluakin kiittää paikalle saapuneita kannattajia, toivottaa heidät tervetulleeksi myös ensi kerralla. Seuraava kotiottelu Kauppaoppilaitoksella pelataan 5.10. Silloin Raumalle saapuu viime kaudella liigassa debytoinut Indians. Tosi hyvältä niin kuin näin Salpaa. No niin, tervetuloa tähän otteluun pressitilaisuuteen ja tosiaan aloitetaan haastattelut Happeen päävalmentaja Seppo Pulkkinen. Miten näet ottelun ja kerro omin sanoin, miltä ottelu vaikutti ja millainen oli nousijajoukkue Salpa vastustajana? No joo, ensinnäkin Salpalle todellakin tervetuloa liigaan ja niin kuin tuossa Joni Vesalainen jo heitteli alussa, että sanoi, mitä sanon aluksi, ja sanon juurikin niin kuin hän sanoi, että tiedettiin, että vaikea joukkue vastassa, hyvä, pirteä ryhmä, erittäin vaikeaksi teki tämän meidän pelaamisen, ja puolen väliin ottelua asti niin aika lailla ihmeessä oltiin, mutta sitten vähän kavereita taittoi selkäranka siinä toisen erään puolen välin kieppeillä, mutta kyllä mun mielestä Salpa on hyvä piristysruiske tähän liigaan, ja niin kuin kunnanhallituksen puheenjohtaja sanoi, että tullut jäädäkseen, niin täytyy uskoa siinä, kun on iso poliitikko näin sanoo, niin se on heidänkin uskottava sitä asiaa. Mutta oman pelin todella tyytyväinen, 10-3, 2 pistettä sarja-avauksessa, ei muuta kuin lämmittää kovasti. Kiitokset ja jatketaan sieltä sitten Happeen
pelaajista siellä Veli-Matti Hynynen, miten sinä näet tuon ottelun menneen ja miltä siellä kentällä näytti sekä mikä oli sinun mielipide tuon Salpan peliin? No joo, kivahan oli päästä pitkästä aikaa pelaamaan itsekin, että Salpahan pelasi semmoista ilosta salibändiä, että ei ollut perus nousia joukko. No Indiansi pelasi viime vuonna kans ilosta sählyyn, mutta ei lähtenyt peruuttelemaan ja ihan taitavia äijiä. Mukava oli pelata niitä vastaan. Ei siinä muut. Kiitokset teille ja sitten mennään kotijoukkueeseen ja sieltä sitten otetaan haastatteluun joukkueen. Aloitetaan tällä kertaa vaikka pelaajasta. Jätetään valmentaja viimeiseksi, kun Haiski tuossa hymyilee. Niin Tomi Pihkoluoma, ensimmäinen ottelu Salibändiliigassa täällä Raumalla. Miltä se nyt sitten tuonne kentäpinnalle ihan pelaajista tuntui? No, totta kai oli hienoin kokemus, mitä mä olen niin kuin pelaajana koskaan saanut kokea. Ja olen tosi iloinen, että pääsin sen kokemaan. Mutta kyllä meillä silti matka on, kaveri pelaa kyllä, oli just ton verran parempi, että harmi, että se toinen erä meni meidän kohdalta siinä puolessa välissä vähän pipariksi, että oli jotenkin niin hurmoksessa pelattiin se puoleen väliin asti koko peli, että se oli niin hienoa, mutta siinä näkyi poikien taitotaso ja sitten se kokemus ja kaikki, että siinä kohtaa kun on flow-tila, niin sitten se on sitä ja mutta kaikki kunnioitus Valtikan pitäjälle, että kyllä anto raumalaisen lopetuksen ja ehkä me saadaan tästä sitten jotain ammennettu seuraaviin peleihin. Kiitos. Kiitokset ja sitten tosiaan Salpan päävalmentaja Juha Mäkilä. Miten näit itse oman koirajoukkueen otteet tänään ja millainen vastus oli Happea tähän liiga-avaukseen? Joo, toi on niin vastustaja. Oli Suomen mestari, että paras joukkue tällä hetkellä ja tämän kauden tulee olevia. Ja se näki, että toi lähdettiin rohkeasti pyrkii pelaamaan pallollisesti, niin kuin Divarissakin ollaan pelattu. Ja hiukan täytyy lukea läksyjä, että oli vähän turha rohkeita, mutta kaikki kunnia jätket, että ne uskalsi yrittää pelata. Ja toi noin, niin luetaan läksyt hyvin, niin tästä on hyvä jatkaa. Että mä oon tyytyväinen omiin, että pikku notkahdus siitä tuli toka erä ja kolmannen erä loppuun. Et täytyy ottaa valmentajan piikkiin, ettei saanut katkaistu sitä flow-tilaa siitä, olisi joku aika lisätä joku, jotenkuten tappaa se kaveri hurmostila. Mut ehkä otetaan tästä opiksi tai kunnoitetamme, niin nousta paremmaksi joukkueeksi. Ja me tultiin tämän kehittymään ja kehitytään ja mennään aika pitkällä vielä. Kiitokset. Antti Keskitalo ja laita hyökkää tällä hetkellä. Anna Andy tai Christian Röndalin mainitsema Pörhölä on nykyään vähän iskostunut porukka valitettavasti. Salibändin lisäksi tulee jonkun verran pipolätkä käyty pelailemassa ja sitten jalkapallon maalivahti valmennus on myös sinne silloin tällöin. No se on valikoitunut aika monen lajien kautta, että joskus tuli kiekko pelattu vähän enemmän ja sitten jalkapalloakin, mutta sitten tuli vähän polvivaivoa ja yllättäen sitten salibändi se kestää, niin sen takia sitten valikoitunut sen lajiksi. Ei yhtä tiettyä, mutta sanotaan näin, että NHL-huippusentteri tulee kyllä seurattu tosi tarkasti. Virtasen Jani lykkäsi kauhean tuko raha käteen, että sanoi hänet, mutta eihän semmoista kaveri voi tähän sanoa, että mennään niillä NHL-huippusenttereillä. Kyllä nyt on valitettavasti sanottava Janne Hyvönen, ettei se niin häviä jätkä ole, mutta kyllä se hyvä pelaamaan on. Kyllä se rokki saa olla, että ei ole niin väliä esittäjällä, kunhan on vähän vanhempa rokki, niin se käy hyvin. No nyt on, kun on ikä tullut lisää, niin niistä on päästy aika pitkälti eroon, että hoidetaan vaan ne pakolliset lämmöt ja ruokailut ja niin edelleen, niin se on nykyään. No kyllä täällä nousu Salibändiliiga on ihan selkeä ykkönen. Toki oli sekin hieno hetki silloin, kun noustiin kakkosessa divari, että sekin vaikutti silloin, että se jäisi huippuhetkeksi, mutta ei nousu Salibändiliiga on tällä hetkellä vielä toistaiseksi. Tervetuloa vaan katsomaan, että nyt näkee jo muualtakin kuin eturivistä.